No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Juluks ja tervetuloa, nimi on pari. Nimi on, hei, mä nyt vlogaan. Joo, tännenä video. Tällä kertaa mä vlogaan varmaan tohon toiselle mäen päälle saakka. Ja sitten kuuntelen hetken aikaa musiikkia. Jos te ihmettelette, mihin mä menen nytten, niin mä käyn Repa ja Onnia moikkaamassa. Eli niin on minun näin meidän yhteen, tai heimät ja isäpuolen koiria. Eli mä yhden koiria. Joo. Ja niiden nimet ovat Repa ja Onni. Onni ja Repa on näynyt aiemminkin videolla. Esimerkiksi kun Onni oli pentuuna, näkyy silloin. Ja sit sen video nimi on joku Onni ja mä. Tai mä ja Onni. Sellainen, ja sit olisiko ollut Repa Repan kanssa yhdessä video, tai mä ja Repa, en nyt muista, mut aina Onni ja mä siinä nimellä löytyy aina yksi mäyrä koira video. Et joo. Mä en tiedä, oleks muita videoita tänään kuin yöllinen ASMR-hetki ja sit nämä ei kai tuu. Hetkinen, mä tajusin, että mä en oo vielä julkaissut mitään joulukalenteri tänne vlogikanavalle ja laulukanavalle. Pelikanavalle mä oon jo julkaissut. Ja niin. Joo. Tää vähän on kurja keli, koska täällä vähän sataa. Et, joo. Kyllä. Aika äkkiä tulee pimeätä. Vaikka kello ei ole mitä kello on. On 3:30. Tulee 3:30. Eiku, se on minuutin päästä 3:30 ja nyt jo näin hämärää. Tai niin, en mä tiedä, vielä on kirkas, mutta mihin aika saattaa olla jo pimeetä. Että joo. Nyt mä olen tehnyt se etitoinut sen kauan suunnitelma nyt toteutuu. Eli mun piti latata vaan viimeinen joulukalenteri. Eli 2019. Mä olen nyt yhdistänyt ne kaikki joulukalenteri, kaikki yhteen. Ja kaikki joululahja esittelyvideo. Eli 2017-19. Niin nyt mä olen saanut sen homman purkkiin.
Ja siitä tuli vähän pitkä video. Siitä tuli 6 tuntia. Et joo. Jos te haluatte katsoa ensiesityksenä, niin siinä vaan. Ensiesitys 6 tuntia. Et joo. Vähän pitkä. Että joo. Mutta ei, mä olen nyt mäen päällä, joten minä lopetan videoni tähän. Se on sitten varmaan huomiseen. Se on heppa. Tunta tulvillaan on raikas talvisää. Riidakko me kiitää ja lumi alla jalasten se laulaa lauluaan. Kulkuset, kulkuset. Lumi alla jalasten. Kun ei ole lunta, niin sit pitää sanoa, että...